näin alkaa matkamme kohti Berliiniä. Vikillä on letit ja minulla on letit ja nyt on vähän kuuma ja nyt me etsitään meidän portti. Ja Viki varmaan nauraa koko ajan. Löydettiin se jo. Eikö no niin totta, mutta meidän pitää mennä sinne, koska meidän pitää mennä koneeseen. Eiks niin? Onko sulla lisättävää? Ei. Eli eka aamu. Saatiin uusi muistikortti. Siis tää toimii. Tää on joku kuvannut. Kattokaa. Berliin, kuin hienoa. Siis tässä on nyt ollut aikamoinen tämä päivä. Me ei saatu ensinnäkin GoPro toimimaan, jonka takia nyt ei ole niinku matskua, mutta etsittiin meille metelliä oikeasti 3 tuntia. Ja käytiin 2 muussa Pinterest-hotellissa. Sitten päästiin mennä omaan. Sitten tänään vähän laiskasti lähti käyntiin, mutta sitten kun se lähti käyntiin, me etittiin jotain. Mitä me etittiin eka? Mä en muista. Lind-kauppaa. Joo. Me mentiin metrolla, silleen me päästiin oikein. Niin ei ostettu lippuja, mentiin sinne. Sitten siellä pyörittiin ja sikaan, löydettiin jostain juna-aseman sisältä. Sitten me lähdettiin etsiä Forever 21. Sitten meillä tuli nälkä ja me löydettiin lattiaa. Joo. Ja kun me etsittiin sitä pysäkkiä, missä on Forever 21, me mentiin varmaan 2-3 kertaa väärän pysäkille. Siis se oli ihan kauheeta. Me ei tiedetä missä me ollaan, mutta tää kuusi on ihan sikahieno. Oikeesti. Se on. Noniin. Tää on romanttista. Mun tuleva mies. Se lähti. Primark Kenkä Shopping. Tälleen tää pitää sovittaa. Sieltä vaan seuraa. Kenkiä lähti neke. Joo, 3 kengät. Onneksi lähti. Ja nyt tossa on toi TV-torni. Meidän piti mennä, minne? Lue se. Weishausperiin. Me ei vissiin mennäkään, kun se maksaa. Tonne me ei mennä. Pretty joulu. On löydetty joku nähtävyys, me ei tiedetä mikä toi on, mut Se on tuomiokirkko. niin on, saksalainen. Saksalainen tuomiokirkko Helsingistä. Rakkaat ystäväni, tässä on tämä checkpoint. Charlie. En tiedä saako kuvata, mutta kun jolo-hommat on. Ei, mutta siis mä laitais vaan. Sattaaks niitä tuli? Joo. Ei me olla autotiellä. Autotiellä, kato. Mut arvatkaa minne mennään nyt, Auton alle ja mäkkiin. Ever since I left the city, you started wearing less and going out more. Glasses of champagne out on the dance floor, hanging with some girls I never seen before. You used to call me on my cell phone. Ain't that when you need love? Call me on my cell phone. Ain't that when you need my love? I know when the
tiedä mikä tuota vaivaa, mutta toi halu painaa jonkun randomin ovikelloa. Mikä kuulostaa hyvältä? Ja. Pelkuri. Tollanen se on. Pelästyykö se Tollanen se on. Tollanen se on. Vittu. Se oli kivaa. Se on vaikea sanoa, mutta te näette sitä. Seuraavaksi. Joo. Hello. Hyvä valo kun mennään. Jesus Christ. Tää oli tän arvosta. For the reason. Olisipa se jäänyt juuri. Se pallo liikkuu. Putella. Crepe. It's myös so good. Mene sinne kaappiin vaan. En. Mene kaappiin. Oli siellä. Mene kaappiin. Viki on oma koti. Viki nukkuu siellä. Mikä ranna? Viki nukkuu siellä. Niin ja on tässä edessä. Huomenta! Me ollaan nyt herätty, mutta Viki on vaipunut epätoivoon, koska hänellä ei ole lippuja Justin paikalle. Lopeta pikkutyttö. Kannattaa miettiä, mikä koko se matka-aukko on mukaan, kun lähtee matkalle. Siis mitä hittoa? Tuon pitäis mennä nyt kiinni. Tässä pieniä pakkausongelmia. Eipä kyllä menee. Oikeesti mitä hittoa? Ei tää voi milläänkin. Tossakin on kunnon tommonen layer näitä vaatteita. Mitä menet? Ei mitä, meneeks oikeesti? Viki halus nakkia tämmösestä. Joo, mä sain Karrinakin. Karrinakki. Mut kattokaa. Mä veikkaan, että mä hankkinut nää eBaystä esim. Ei oo. Tämä on paikan nimi. Se on hieno
juttu. Tässä on Vikin makkara. No niin. Makutesti. Katsotaan suosi. Tosi hyvää. Onko? Se on tämmönen pallo. Maistuu. Hyvä. No ihan fine. Tää karri tekee tosta hyvän. Oikeesti mä oon. Ihan fine. More of Berlin. More of Berlin. Unohdin sanoa, että joo, hinta oli 3,50 tämmöisellä. Ihan sika halpa. Halleluja. Tuo on kuumaa. Halleluja. Halleluja. Tää on tänne. Yksi pysäkki. Mennään hakee hotellista ne matkalaukut. Joo. Sitten me lähdetään lentokentälle, vaikka meidän lento lähtee vasta 4 tunnin päästä. Downloaded by your home set. Ladies and gentlemen, Port of Airplane, you can use electronic devices with it.